Olipa kerran 3 ruoanlaittotaidotonta kaverusta, jotka osallistuivat ihan huvin vuoksi kokkauskilpailuun. Kuitenkin, kuin ihmeen kaupalla, he kaikki olivat selvinneet finaaliin. Kuka heistä voittaisi kilpailun? Jokainen heistä oli kasvanut kilpailun aikana henkisesti ja oppinut valmistamaan mitä herkullisimpia ruokia. Mennään keittiön ihmeellisen maailmaan katsomaan, kuinka kokit pärjäävät. Keittiössä riittääkin vilskettä ja vilinää, eikä vahingoiltakaan ole vältytty. Pilppi on juuri tiputtanut kiehuvan vesikattilan lattialle. Kurkatkaamme vielä, mitä finalistimme ovat valmistamassa. Tuoksuupa hyvältä. Hurrikaani on kokkaamassa herkullisen eksoottista kissapataa, Loup tekee meille kanaa ja jälkiruoksi lettuja, Pilpen padassa porisee todella maukkaan näköinen lohikeitto. Kaikki finalistit ovat vahvoja, joten kilpailu on todella kovaa. Arvoisa tuomaristamme koostuu tällä kertaa finalistien lähimmistä ystävistä, heistä itsestään. Kas kummaa, äänet jakautuivat tasan, he kaikki olivat voittajia.